niin. Onko se päällä jo? Mulla on sormet eessä siellä. No niin. Hyvää itsenäisyyspäivää kaikille tätä kirkkotien varresta. Tätä se on mennyt rötkötellessä tämä itsenäisyyspäivä. Ja tuota niin. Tässä se on mennyt makoillensa ja kahtoensa tuntematonta sotilasta ja välillä vetää tupakkiin. Nyt on tupakilla välissä tähtiä kahtoo itsenäisyyspäivän juhlia tuolla nyt vielä. Sitten nukkuu, niin pääsee huomenna taas touhuahan jotakin. Katsotaan, jos kerettä ottaa huomenna uutta kuvaa. Katsotaan. Hyvää itsenäisyyspäivää kaikille. Heps.